No perkele se on. Paskaluomukkat, jalakka. Aika lemmäinen. Ei kun tuossahan se on ukkeli. Tuleppas tuppa kuule. Nyt on hyvää ruokaa kuule. Tuppanalla niin. Mettä satamaan nyt sieltä hiirulaisia, ei ennen. Ei sieltä ennen hiirulaisia. No toi. Roskapöntön piällä ei vettä satamaan, niin ajin ukkelin pois. Tulepas. Hyvää ruokaa on tiellä. Hyvää. Tulepas. Hyvää ruokaa on niin. Pienelle kissalle tiellä. Tulepas. Tulepas tänne. Tulepa tuppaset tänne. Tule. Pimmeänä kissaka ennen tänne. Mennä pötköttämään pikkinen kissa. Siitä otat hyvää ruokaa ja ruppet. Kuule pötkä. Huomenna sitten kahtelet niitä hiidulaisia. Minkälaisia siellä on hiidulaiset. Huomusella sitten taas kahtelet. Pikkinen kissa. Sai ajoo sen tuolta kurpokka. Näinpä tarvinna ehtimällä. Monen kerta iltasella käynnä ehtimässä. Lähti tuonne mehtä, minä ajelin, mutta se aina ruppaa juiluvammaan välillä. No, nyt se on tallessa siellä. Alkaa aika hämärä olla, että nousittu nuo ulkovalot syttyy tuolla hämäräkytkimellä. Niin, nyt vettä sattuu. Vessa ajoo sen poikkeen. Kisan pötkylä. Hätä, jos ne jää pellolle yhdeksi. No, nyt se on hyvä homma. Kissa on tallessa. Nyt on kissa tallessa.